15. Sitten vuoro on illan herkkupalaa. Helsinki ajo, Finlandia katsastus, perinteinen suurkilpailu ajettu vuodesta 1972 yhteistyössä Helsingin kaupunki. Lähtöauto liikkeellä, ryhmä lämmiversille 1620 metriä. Auton taakse kokoontuvat Type Profit, American Hero, Next Direction, Tito, Sahara Peyote, MS Triple J, Target Kronos, Willow Pride, Hotshot Luka sekä D'Angelo. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, räväkkä tasainen kiihdytys sisältä 1 High Profit, rinnalla 2 American Hero, hyvin latasivat matkaa myös 3 Next Direction, 5 Sahara Peyote ja 1 High Profit puolustaa johtopaikan. 2 American Hero sen kantaan, toiselle ilman vetoapua etenee 5 Sahara Peyote, sen taakse puolestaan 3 Next Direction, sitten kolmas ulkona 4 Tito, kolmantena sisällä 9 Hotshot Luka, neljänteen ulos 10 D'Angelo, 5 ulkona 8 Willow Pride, sitten tulevat 6 MS Triple J, 7 Target Kronos, avas puolikas 09,4. Johtopaikalla käynnistää kirikierroksen Helsinkiä, jossa vuosimallia 2022 1 tai Profit ja Santtu Raitala, 5 Sahara Peyote toista rataa, toinen pari 2 American Hero, 3 Next Direction, kolmas pari 9 Hotshot Luka, 4 Tito. Neljäs pari 6 MS Triple J, 10 D'Angelo, viides pari 7 Target Kronos, 8 Willow Pride. Takasuora aukeaa 700 metriä matkaa maaliin ja 1 tai Profit johtaa rinnalla 5 Sahara Peyote. 1000 metriä täyttyy aikaan 12.8. Toisesta ulkoa kärkyy kiriin kolmannelle kisan kaksinkertainen voittaja 3 Next Direction. Sen taakse kirissä 4 Tito, 10 D'Angelo. Kun me ollaan päätöspuolikkalla, mennään loppukaarteeseen 5 Sahara Peyote prässää johtavaa numeroa 1 tai Profit. Sitten tulevat 2 American Hero, 3 Next Direction, joka ei etenekään takaisin toiselle näin vapaata kolmatta rataa etenee mukaan kärkikahinoihin 4 Titoa. Takaa hyvässä kirjassa myös 10 D'Angelo. Loppusuoran aika 1 tai Profit. Rinnalla 5 Sahara Peyote ja keskellä rataa kiri tosi hyvin 4 Tito voittomat siis tai Profit. Keskellä 4 Tito. Sitten tulee ulkoa 10 D'Angelo parhaiten voittoon. 10 D'Angelo. Päätös puolikas. Lähdön 9 esittelyyn on nyt aikaa 14 minuuttia. Helsinki-ajon voittajaksi vahvistetaan numero 10 D'Angelo Olli Koivunen ajalla 12.8.
Arvoisa yleisö, Etusuoralle saapuu esittäytymään vuoden 2022 Helsinki-ajon voittaja numerolla 10 startannut D'Angelo. Olli Koivunen ohjasti, voittanutta Ari-Pekka Pakkanen on D'Angelo valmentaja Stable Bounty Hunters Hyvinkäältä omistaa ja D'Angelon on kasvattanut myöskin Stable Bounty Hunters. 12.8 voitto tulos. Lämpimät onnittelut voittaja-onnittelmassa Helsingin kaupungin hallituksen jäsen Sari Sarkomaa sekä Vermon hallituksen puheenjohtaja Mikko Saaminen sekä hallituksen jäsenet Marjo Saastamoinen, Jari Vähänen, Matti Karlsson sekä myöskin Vermon toimitusjohtaja Heikki Häyhä. Näin aloitetaan täältä seremonia paikalta. D'Angelo vei Helsinki ajoon ja tässä sitten ojennetaan taustavoimille kutsua Finlandia ajoon. Otetaan ensin haastattelu ohjastaja Olli Koivunen. Onneksi olkoon Olli Koivunen, otetaan rintamasuunta tuonne yleisöön päin. Joo, kiitos paljon. Fantastinen loppukiri. Kerro, mitkä oli fiilikset 500 jäljellä. No totta kai tähän Etusuoralla tultaessa alusvauhti oli hyvä, mutta sen jälkeen se vauhti rauhoittui niin voimakkaasti, että totta kai sitä vähän pelkäsi, että tämä takaa voi olla aika vaikea tulla. Ja sitten vielä kun kirissä käänsi vielä kaksi hevosta eteen, että oltiin 500 jäljellä kuitenkin aika kaukaa kärjestä, että aivan mahtava toi viimeinen riuhtaisu hevosat. Niin ja sitten kun pitää muistaa, että kierros mentiin 12.8 ja sitten kun katsoo tätä lähtölistaa, mitä hevosia tässä oli vastassa, niin eihän sieltä oikeasti pitänyt ehtiä. Joo, just nimenomaan niin kuin sanoit, että kyllä siinä oli vähän itselläkin samanlaiset just fiilikset, mutta sen kuitenkin on, mitä tämän hevosen kanssa on ajanut, niin oppinut ymmärtää, että se tulee kyllä aina sitten tuon viimeiseen suoraan vielä niin lujaa, että niin kuin mä sinulle etukäteen sanoinkin, että siinä ei ole varaa muille yhtään väsyä, että muilla kun alkoi sitten viimeinen 30-40 metriä jalka vähän painaa, niin tämä se vasta niin kuin vauhdin päälle, että hieno voitto. Kerro tästä hevosen nykytasosta, millä se on 8-vuotiaana noussut. Ihan huippu, että sitten kun tämä hevonen on parhaimmillaan, niin ei tämä häpeä Suomessa kenellekään. Että tässä on kaikki hienot ominaisuudet, mitä voi olla. Se on nopea ja miellyttävä ajaa ennen kaikkea ja jaksava myös. Että siinä on kaikki hyvät adjektiivit, mitä voi vaan keksiä. Niin, ei häpeä Suomessa, mutta kohta pitää ottaa mittaa Euroopan huipuista, niin miten sitten suu pannaan? Nimenomaan, että aika hieno homma kyllä ja ennen kaikkea nyt ei voi ketään sanoa, että ei olisi ansaittu, että toi Finlandia-paikka on kyllä todellakin ansaittu. Hienoa, onneksi olkoon Olli, sulle otetaan Etta Pakkanen, hevosen hoitaja, seuraavaksi tänne haastatteluun. Mitäs siinä lukee? Täällä lukee Finlandia-kutsu. Puhuttiin vähän Vermon porukan kanssa tästä viikonloppuna, mutta... Jaa, no mitkä se on fiilikset? Ihan mahtavat, en mä siis... Tai kyllä mä heti aloin huutaa ja itkeen, kun mä kuulin, että D'Angelo voittoon, mutta kyllä mä sitten vielä varmistin, että voittikohan se. Että ihan älyttömän hienoa. Niin ja se, miten se sen teki? No joo, tai tollain me oltiin niin kuin Ollinkaan kaavailtu, että jos se jotenkin tehdään, niin se tehdään noin. Mutta en kyllä silti olisi uskonut, että tulee noin kovaa ton lopun ja voittaa oikeasti. Sä et ole vielä että hirveän kauan hevosen kanssa duunia tehnyt, niin kerro tästä ajasta. Ollut hienoa aikaa, että on tosi kiltti ja kiva hevonen, että tämän kanssa on niin kuin helppo touhuta, mutta jotenkin kun koko ajan tuntuu, että voisi olla vähän pyöreämpi ja voisi olla sitä ja voisi olla tätä, ja niin se on ihan älytöntä, että se suorittaa tälleen. Ja vieläkö jotain jippoja hihassa? On, meidän pitää vähän valmennusportaassa neuvotella. No, kerro. Meillä on vähän semmoisia lähtölappuja ja muita juttuja, mutta katsotaan sitten. Sullahan on kokemusta huippuhevosista, muutenkin Star on Miami, yksi parhaita lämminveritammoja, mitä täällä on ollut, niin jos sä vertaat vaikka näitä, tietysti epäreilu aina verrata, mutta molemmat on huippuhevosia, niin onko huippuhevosissa jotain yhteistä? Nämä on kyllä keskenään tosi erilaisia, Mimmi ja tämä, mutta kyllä ne niin kuin semmoinen työmoraali tietty on niin kuin joka hommaan, että kotonakin huomaa, että nämä on, tietää mitä niiden kuuluu tehdä ja ne tekee sen. Mutta ei mitään ylimääräistä.
no tämä ei tee mitään ylimääräistä, Mimmi osasi niitäkin tehdä, mutta... Jes, no mitenkäs nyt valmistaudutaan sitten Finlandia, tässä on kuitenkin vielä tovi siihen aika. Täytyy taas neuvotella valmennusportaissa, mutta tota... Ajetaanko kilpaa? Mä luulen, että ajetaan. Missä? Sitä en osaa vielä sanoa. Mahtavaa. Onneksi olkoon myöskin hoitaja Eetta Pakkanen. Kiitos paljon. Ja omistaja Mirja Sandholm, Stable Bounty Hunters, minkälainen remmi teitä on tässä kimppatallissa? Meitä on sellainen kymmenkunta henkilöä, että se on jaettu 7 osuuteen ja erikokoisia osuuksia. Onko sama porukka ollut ihan pikku D'Angelosta asti mukana? No pääosin, mutta mä en itsekään ollut ihan alusta asti, että tässä jossain jokunen vuosi sitten tuli pieniä muutoksia ja silloin tuli itsekin, mutta pääosin joo. No minkälaista on omistaa tällainen huippuravuri? No aika mahdotonta. Mahdotonta? On siis. Ei tota olisi uskonut, että mihin kaikkeen se pystyy. Ihan uskomata. Minkälaisia tapahtumia teillä on porukan kesken, miten te jännäätte yhdessä? No ei ole hirveästi mitään. Itse asiassa en ole ihan kaikkia osakkaita tavannut livenä edes, mutta ainakin tällaista hyvä yhteishenki kuitenkin. No nyt on sitten Helsinki-ajon voittokukkaset sun sylissä ja edessä on Finlandia-ajo. Se on kuitenkin lähtö, mihin pääsystä haaveilee ihan kaikki. Ja nyt te olette siellä, teillä on kutsu sinne. Mikälainen juttu se on? Siis käsittämätön. Ei tätä niin kuin olisi ikinä voinut uskoa. Mutta totta se on. Totta se on. Miten omistajat valmistautuu tuohon koitokseen? En tiedä. Nitroja varmaan tarvii ensin hankkia. En tiedä. Ja yksi hyvä puoli, että vappusuunnitelmat on selville. Se on totta. Kyllä, se on. Osoite on selvä. Kyllä, se on Vermon ravirata 1.5. Mirja, sulle ja koko omistajaporukalle lämpimät onnittelut ja tervetuloa Finlandiaan vappuna. Kiitos paljon. D'Angelo, Helsinki-ajon sankari, jota odottaa Finlandia-ajo vappuna. Tuloeristys 8. lähdössä Helsinki ajossa 10 D'Angelo ja toisesta sijasta tasapääjuoksu numero 1 tai Profit 4 Tito välillä. Kaksi minuuttia aikaa lähdön 9 esittelyyn kunniakierrokselle lähdössä. Tämän vuoden Helsinki-ajon sankarit D'Angelo, Olli Koivunen ohjasti ja Ripekka Pakkanen valmentaa mukana seremoniassa myös hoitaja Eetta Pakkanen. Vielä kerran lämpimät onnittelut. Minuutti esittelyyn lähdön 9 valjakot valmistautuu.
Toto-tulokset lähdöstä 8, voittaja 10 D'Angelo, Olli Koivunen kertoimella 8.90. Sijakertoimet 2.33, 1.79 ja 2.06. Kaksi kaksariyhdistelmää, kun toinen sija jaettiin tai Profitin ja Titon välillä 1.10.